Gracias.
Oh, something patient! You're only
God, nobody should live for suunnalta kuitenkin. Suurruokalahdelta Antabus! Jotta sen rekas porokkana tuo kaikki tarvitsee Antabus-kuuria. Tänään se tulee! Seuraava biisi kentoo mobiililaitteista.
my evermore. And tell me what am I dying like getting wrong. Tänään vissi on se virallinen levy, mikä helvetin, demo EP, julkkaripäivä. Kaiku. Niin onks täs tarpeeksi? Liikaa, liian vähän. Helvetin hyvä. Joka tapauksessa, nyt tulee sieltä uusia biisejä. No niin, sieltä biisi 3. Täpis kertoo Pokemoneista. Cyber Demons! Oh,
Toppin sen jälkeen lähtee ääni, niin annetaan meille uudelle kitaristille Malisen Tomille puoro! Mitä me soitetaan? Mitä se lappu siinä on lattialla? Aja. Kuulostu, niin heittäkää lunta. Niin. Tää on vanha biisi. Jostain 80-luvulta. Tää on kriittistä massaa! Viimonen ihan helvetin nopea biisi. On meillä muita biisejä, mutta tää on siis ihan helvetin nopea biisi. Yeah! Tää biisi kertoo siitä, kun tyydetään Antapusta suoraan kurkkuun! Antapus for all! We'll be right back.
Tätä kysymystä varmaan tältetään siitä, mutta kuinka moni käy Venäjällä tankkaamassa? Ei kovin moni. Ei varmaan kovin moni tällä päivä, mutta tuolla meipäällä se on hieman yleisempää. Yksi löytyy. Niin on nestetankkausta monenlaista, joo. Pyörällä pääsee vetokorskiin, kyllä. Okei. Joka tapauksessa tämä seuraava biisi kertoo Tulijonon ihanuuksista. Lawbreaker! So slow, it beats sad. Get me set! Beatsness is no way. Why so fast for me? Lost the floor, the elephant fly. From the people! Shifting to my soul. To a mountain on it, laser zone. And I have to go for fire. Go for fire! When the bee shuts the fish, we find it lost. From our sense, I have something. Dream me that! Dream me that! It's like
Ja se löytyy tuolta vissiin vetä kassalta. Mä kävin hakemaan lonkero. Hyvä. Oi vittu. Antamme se puuri. Moi! No ai helvetti. Se tulee vissiin keikän jälkeen vasta. Unohtaa. Ai saa. No niin, ensi oire. No niin. Mä en ole paljon eikä ole vielä huonoa. Hypätään 6 vuotta sitten, 6 vuotta takaisin tuohon tunnelmiin. Tää on meidän toinen biisi, mikä tehtiin. Ja tuota. Joo, ei kat siinä. Ei kat siinä sinne kylmään. Joo. Eli Cultural Demise! Where?
persuasion. Looking for what's wrong with you. So say don't look around. I'm still right here, I'm dying. What a silly victim. Looking for what's wrong with you. Vitu kova ja Pimplästä, kun tulet kuitenkin se pakollinen Metallica. Yes. Kyllä, kyllä. Scream out! Where are you from?
täällä on ennustaja, siekä. Siihen sanoit, okei. Okay. Siellä on tasan yksi uusi biisi jäljellä vielä. Siinä saat helvetti kurpaas. Come on! Eli uuden demon, mikä vittu EP. Nykyisin puhutaan demoja, eikö EP:stä, demoja EP:stä. Kyllä. Eka biisi. Voluntary Tribunal! Ei oo. Eikä. Tuli tänne. Tuli tänne.
Se on hyvä paikka, koska... For us. Hyvä, joo. For it here. Se on hyvä. Se on hyvä.